Perjantai aamupäivät pitäisi ottaa kokonaan pois almanakasta mun mielestä. Tunnit matelee. Hyvä mieli on siitä, kun rankka viikko alkaa olla takanapäin. Sitten iltapäivästä on useasti niin pierussa, että ei pysty keskittyä. Ja laki kieltää silloin työn tekemisen. Niin on. Se on niin totta. Arvaat, kuka tuolta tulee. Arvatenkin kouhia. Idi Amin. Varsinainen Albert Schweitzer. Roomani oli luolamies. Mitähän asiaa sillä? Sata jotain perkeleen tärkeitä asiaa. Rupee illalla pimenee. Mä toin teille heijastimet, ettette jää pussin alle. Siitä vaan lonkkaan kiinni. Tänään joudutaan jäämään vähän yli töihin. 4 jälkeen valitaan työmaaruokalan sekakuoron kapellimestari. Kai tiedätte, ketä äänestetään? Älkää polttako itteenne loppuun.